kuvata rukia. Malla polttaa Maija. Nyt Taru nauraa aika paskas. Ei, et sä... Hei, viekää se pois. Hetkonen. Kello on 6 aamulla. Voin kertoa, että kello on... Miksi tuli tää Aladdinin biisi? Tulee jono kuningas anteeksi. Voi vitun kenkä. Tyhmäkin sen huomaa. Tää juttu siellä on. Ne rakastuu hän. Ystävän. Se trio on. Maija. Täyttä raflaa. Hei, Taru. Ei vittu se. Tärkeä. Tää on seksi.